sellaista silaria ei sedä kukaan. Osta nyt ensin se leukajuu. Osta trimmeri ja rasva imu. Puole 5 kiloa ensin, sitten toiset 5. Mustelmia tulee, mutta se ei kestä kauaa. Vanha iho palautuu hitaasti. Trimmeri ei ole kallis, mutta leuka ja tissi on. Älä kuvittele, että saat ne ilman eestä. Varsinainen huoraaminen ei kyllä kannata. Liika höylääminen se vain vanhentaa. Jos et saa sinä rikasta miestä, niin ota julkis. Ota epätoivoinenkin, kunhan on julkis. Muunlaista tosin et edes saisi, mutta älä sinä hättäänny, sillä juuri sellaisen sinä tarvitset. Liikaa vettä älä juo, muista karitaa, tykkää jo kuitenkin paljon, älä liikaa. Viinaa juot sinä kuitenkin, ja tissit sen kompensoivat. Sillä ilman viinaa et saa julkista, niillä kaikilla alkoholiongelma on. Riittää kun otat sen luoksesi viikoks, avopari olette jo silloin. Jätä se ja varasta sen matkaa puhelin. Ota toimittajien numerot hetsä talteen. Siltä varalta, että Tenuviikon mukana katoaa puhelin. Siltä varalta, että aamulla herrät sä yksinään. Jos niin käy, niin eipä hättä, soitat aamulla lehtiin. Soita hymyyn ja seiskaan, ei iltalehten, ne ei maksa tissejä. Iske kiinni sellaiseen, jolla on vaimo. Ehkä lapsiakin. Mitä enempi sen parempi. Ota sellainen, jolloin Tenuviikko päällä, sen vaimo on valmiiksi jo vihainen. Sitä helpommin sinä saat ne isot tissit, sillä siitä tulee isompia otsikoita. Sitten kun annat haastatteluja sä lehtiin, muista haukua sen kaikki ekset ensin. Siitä tulee hyviä otsikoita, ja sitä varmemmat ne isot tissit on. Sitten sanot, että on ihanaa, kun miehet tuijottavat tissejä niin. Joku yrittää jotain huonosta itse tunnostaa. Älä sinä vastaa, se ei kiinnosta ketään, sano seksikin, se on ihanaa. Kateelliset akat, ne vain marmattaa. Muista hieroa toista rintaa samalla,